Hei, esittelen tässä videossa lyhyesti, miten voit tehdä olemassa olevasta perinteisestä verkkosivustostasi dynaamisen sivuston, joka automaattisesti mukautuu käyttäjän kysymysten perusteella. Se hyödyntää sivustosi sisältöä ja tekoälyn avulla luo siitä käyttäjälle näkymiä, jotka tukevat dialogia. Käyttäjän näkökulmasta usein ongelmana on niin sanottu häiriötarjonta. Tietoa tarjotaan liikaa ja se on osin epäolennaista, joka karkottaa kävijäsi. He eivät siis löydä tarvitsemaansa tietoa silloin, kun sitä tarvitsevat. Jos tunnistat seuraavat haasteet, meillä on ratkaisu sinulle. Call to action-toiminnot ja lomakkeet ovat olemassa, mutta kukaan ei klikkaa. Liidejä tulee, mutta niiden laatu on heikko. Sisältömme on hyvää, mutta kävijät eivät sitoudu. Katsotaan seuraavaksi, miten dynaaminen sivusto toimii arjen AI:n omaa sivustoa käyttävän esimerkin avulla. Tässä sivuston etusivu. Oikealla reunalla on näkyvissä niin sanottu chatbot-tyyppinen AI-komponentti. Sivun alalaidassa keskellä on AI-navigaattori, jonka avulla luodaan sivustosta dynaaminen näkymä. Kun käyttäjä esittää kysymyksiä, jotka näkyvät vasemmassa palkissa, oikealle aukeaa automaattisesti dynaamisesti luotu esitys kysymykseen liittyvästä relevantista sivuston informaatiosta. Käyttäjä voi luoda kysymykset itse tai hyödyntää AI:n automaattisesti luomia kysymyksiä. Tässä näet, miten palvelu reagoi käyttäjän valitsemaan valmiiseen kysymykseen, miten AI-agentit auttavat yritystä. Se havainnollistaa juuri sitä tietoa sivustostasi, millä on lisäarvoa tässä yhteydessä. Samalla voidaan tarvittaessa pyytää juuri oikeassa kohdassa kävijää jättämään mahdolliset yhteystietonsa. Tarvittaessa voidaan edelleen säätää ja optimoida AI-navigaattorin käytettävyyttä monin eri tavoin. Tässä videossa on esitetty vain muutamia perustoiminnallisuuksia. Kiitos kärsivällisyydestäsi. Me arjen AI:ssa haluamme luoda arkea helpottavaa tekoälyä. Ota tarvittaessa yhteyttä.